Voisi ehkä aloittaa tämmöisellä peruskysymyksellä, että mitä kuuluu? Ihan hyvä kuuluu. Väsyttää vähän. Eikä tää on oppunut, että mä oon kolmas keikka tälle levylle, niin pikkuinen jalka kun ne lähtee. No niin. Mä laatun kohti, niin kato vähän aikaa. Niin hitaasti käynnistyy. joo, no sitten. Sin kysyä tästä biisien sovittamisesta, että kun se on nyt ilmeisesti on vähän jokaiselle annettu mahdollisuutta siihen, niin mitä olet ajatellut siitä, että voisiko sitä jatkossakin sitten, jos oletetaan nyt tämä jättäjä viimeiseksi levyksi, niin voisitko ajatella, että käyttää jatkossakin tämmöistä sitten systeemiä, että jotain saa vähän jotain kädenjälkeensä sinne? Joo, tietenkin, ja sitten kun mä oon ollut aina vähän semmoinen kusipää tuon musiikissa, että on pitänyt niin tiukasti kaikkia lankoja käsissä, sitten mä oon huomannut, että se on ressannut mä aivan helvetisti. Ja nyt sitten kun tämä levy teki silloin, että keskittyi ihan vaan siihen omaan osuuteen ja luotti niin jätkiin siihen soittamiseen. Olen nyt luottanut siihen niin aina, että ei siitä ole sillä kiinni, mutta niin mikään ettei. Ja onhan se tietenkin, niin että kumminkin loppupeleillä sitä yhdessä mitä pitää tehdä, eikä tämä ole mikään mille lahjalla antaa pois. Mutta tosiaan ei se sillä siitä ollutkin, että en olisi niin luottanut heidän soittotaitoon tai semmoisessa, vaan että kun omaa musiikkia, niin nosti niin se omia lapsia, niin sitten saattaa sitä irti. Niin justiin. Kyllä varmaan, että mitä vähemmän itsellä vastuuta se. No niin, ne ainakaan ihan heti leviä pakka käsiin. No sitten tästä suomenkielisyydestä vähän, että nyt tämä on suomenkielinen nimilevyllä ja biisi, siis viimeinen biisi tällä levyllä, niin sen nimi on suomenkielinen, niin onko se tarkoitus säilyttää vaan semmoisena pienenä eksotiikkana vai tuleeko jossain vaiheessa ihan kokonaan suomenkielinen biisi pois mitä kieltä? No se oli lähinnä nyt se levyn nimi, se lyijy, niin sehän tulee sitä pois Black BB. Se lyijykkä mielinen merkki, mun mielestä se vaan jotenkin paremman kuulunen suomeksi ja sitten kirjoitettuna, se näyttää jotenkin tyylikkäämmälle, mutta sitten se Elämän kevät biisin nimi, niin se nyt on tiedät varmaan sanoa, mä voin Elämän kevät. Joo. Se ei oikein sitten, kun se englanniksi näki siinä lapulla, niin se ei oikein näytä niin hyvälle. Sitten ei tuu se tavallaan se viesti sitä perille, että mitä sillä yrittää sanoa. Joo. Siksi, mutta mä oon jotakin kirjoittanut suomeksi ja on jopa säveltänytkin paljon, että ne on ihan semmoista akustispohjasta, mutta että ei se sitten niinku kuuntelee jotakin Juiseja sun muita. Kyllä ne jotkut ossaa tässä niin paljon paremmin. Joo. Ehkä ihan omaksi iloksi kissalle laulee. No niin. Se ymmärtää varmasti ainakin. Tästä katsota, mitä nämä pölisit. No niin. Joo, no sitten tää kannasi on hyvin mielenkiintoinen ainakin minun mielestä, että sinä sanoit jossain haastattelussa, että se on mustalasissa ja sitten siinä on ilmeisesti luoteja, niin mistä se tämmöinen idea sitten tuli, että tehdään tämmöinen kansia? No siinä nyt lyriikoissa sivutaan vähän tämmöistä ihmisten turhamaisuutta ja semmoista minä eikä kukaan muu. Ja sitten mä mietin, että minkälainen se voisi se levyn kansi olla. Ja sitten mulla tuli vaan semmoinen idea mieleen, että niinku viskilasi, missä on luoteja ja sitten se nestehän nyt on viskiä. Ai niin, se on viskiä. Mä mielen se itse useiksi ja se lähtee lähinnä siitä, että ihminen on vittumainen eläin. Se on semmoinen metafora. Ehkä se on vähän kaukaa haettu, mutta että se valokuva itsessään on ihan siisti. On, no se kyllä, ei siinä ole kyllä mitään valittamista. Siinä on niinku semmoinen symboliikka, että tuo Hostikan teemme kyllä onnistus aika yleensä tosi hyvin. Ja niin kuin mä oon sanonut, että tällä planeetalla on lyijypalo ja lassa, se on ihmiskunta. Mitenkään jeesustelematta, kun itse olekaan siinä. Jonkunnäköistä resettinappulaa pitäisi kyllä painaa. Joo, se on kyllä ihan totta. Että se voisi olla joskus ihan paikallaan. Sitten, mikä se seuraava olikaan? Joo, se tuli tässä mieleen, että kun mie tässä ihan lastenkuunta, niin teidän etkaalevyllä. Ja se kuulostaa ainakin itselle hyvin paljon erilaiselta kuin mitä nykyään. Niin miten siellä tavallaan ihan näet sitten tuon
tavallaan kun katsoo taaksepäin, että onko muuttunut esimerkiksi joku tyyli musiikissa tai tapaa tehdä sitä tai silleen, mitä sinä ajattelet siitä? Se tapa tehdä musiikkia, niin se on ollut aina samanlainen, että niin kun kirjoita sitä musiikkia siltä, miltä niin kun tuntuu sisällä ja sitten niitä asioita niin kun ulos, ei pysty sillä keksiä. Mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt sitä, että jos joku bändi tällainen aloittaa, että he rakentavat jonkun imakon, jonkun tietyn jutun, että sillä pitää mennä sitten loppuun asti ja niiden aitojen läpi ei niin kun pysty missään vaiheessa menemään. Mm. Minusta se on jotenkin helvetin tylsää. Että mä ymmärrän, että se, mä en ole sanaa fani, mutta että fanit ajattelee, että sen bändi pitää olla tietynlainen aina. Mm. Ja sitten voi kuulostaa tylyltä, mutta loppujen lopuksi ihmisten mielipiteellä ei ole sillä mitään merkitystä, kun sitä musiikkia tee. Ja se pitää tuntua itsellä jossakin, kun sitä tekee. Ja se tyyli on kyllä muuttunut hirveästi ensimmäistä levystä, se on ihan totta. Mutta niin kuin, se oli sitä aikaa ja nyt tämä orkesteri menee tässä. Kuitenkin jokainen levy on itsellä rakas, koska se on, siinä on aina ollut joku kuitenkin semmoinen yritys tehdä jotakin ja itsestä tuntuu jollekin. Se sitten järjestetään, onko siinä onnistunut. Joo, perusajatus on kuitenkin aina samaa. Niin, ja semmoista niin kuin itselle relevanttia musiikkia, että minusta tuntuu nyt tältä ja minä kirjoitan nyt tämmöistä. Niin. Joo, se kuulostaa ihan just siltä, kun mitä tavallaan osasin odottaakin. Että... No sitten jos vähän näistä keikusta tässä jutellaan, niin mitä odotuksia teillä on ollut näistä tulevista keikoista ja miten esimerkiksi nyt nämä ensimmäiset on tässä mennyt? Onko odotukset täyttynyt? Ja... No se on tietenkin ensimmäiset, että miten ihmiset tuntuu uuden levy ottanut, että tykkääkö ne sitä sen enää kestää, aina kun meillä on laulettanut siellä 2020. Ja... Eikä mä oikeastaan ole mitään muuta kuin sitä, että nauttii sitä soittamista, että silloin se on hauskaa. Välillä tietenkin tulee niitä keikkoja, että se menee autopilotilla, että ei hirveästi jaksa innostua, mutta se nyt on vaan semmoista kuin ihmisiä, että saa olla. Mm. Että nyt niin kuin nämä pari ensimmäistä on ollut ihan, se on ollut mukava se soittaminen ja sitä nauttimusta hommasta. Ja yleensä on näyttänyt vihtyä, niin käy sinne keikka kerrallaan. Onko tämä Oulu sitten ollut mitenkään, kun on kaksi kotikaupunki, niin onko täällä mitenkään erilaista soittaa tai silleensä, miltä se tuntuu? No se ehkä jännittää vähän enemmän, kun siellä kumminkin tuntee niin paljon ihmisiä, että siellä entiset työkaverit kyttää tänään ihmisiä. Koetahan elvistellä siellä. Tietenkin siinä on semmoinen ekstra lataus, mutta ei se muuten ole sen kummempaa, että keikka kuin keikka. Joo. Entäs sitten tämä, kun te työ menette tonne? Onko se nyt Sao Paulo vai Paolo, miten se sanotaan? Jomminkummin minä. Joo, niin sinne, niin onko siellä sitten mitään tämmöistä, niin kun, tai et, ainakin kun on kuullut, että Etelä-Amerikassa on vähän erilainen toi kulttuuri, niin onko siinä sitten joku semmoinen erilainen jännitys tai silleen sääntä? Siellä on yleensä ne keikat, ne on niin tosi hauskaa tehdä, koska se on hirveän fanaattista se porukka. Ja kyllä ne näyttää sen, että jos ne tykkää tai ei tykkää. Ja hyvä, ettei syliin tule. Ja muutenkin heillä on kulttuurisessa, että kosketellaan niin kuin enemmän. Ja se ei tarkoita mitään, tietänä siellä ei mitään seksuaalista eikä mitään. Mutta niin kuin on, niin se on ollut pohjoisen pojalle vähän semmoinen shokki, että pitää olla se puolen metrin väli. Mutta että siihenkin on tottunut sillä tavalla, ei helvetin mukavaa ollut. Ja nytkin viimeksi saatiin niin kuin yhden hyvän ystävän kautta sinne se keikka ja nyt se menee samalla lailla. Ja on kyllä tosi mukava lähtenyt. Toivottavasti paikka on hyvä, jos siellä on ihan hauskaa. No niin. Se on juttu keskustelu. Ota hetki. Palataan myöhemmin. Joo, niin on nyt tosiaan, kun Brasilia olette menossa, niin onko maailma nyt valloitettu sitten vai onko vielä joku semmoinen piste, mihin pitäisi päästä vaihtaa? Niin, tuo on oikeasti hyvä kysymys, että tässä kumminkin alkaa perheellisekin olla, että sä orkesterissa, että jos pitäisi lähteä tuonne kolmen kuukaudeksi kiertää, niin enpä tiedä, jos mietinnän paikkaa. Että... Joo. Niin. Meillä on hirveästi niitä tullaan ajatellut, että on ollut lähinnä noin tavoitteet niin musiikillisia, niin kuin on ollut aina, että sitä kautta. Ja
jos sattuisi käymään niin, että tarvittaisi jotakin pitempää kiertoa tässä, niin se pitää se asia ajatella sitten uudelleen, mutta että tuskin sitä maailmaa on valloitettu ja tuskin sitä tullaan valloittaa ja nyt näinä aikoinakin niin, niin tämmöisten meidän kokoisten orkesterikin on hirveän vaikea lähteä mihinkään, kun ei tavallaan ole, levyt ei myy netin takia, en tiedä myöskään muutenkaan hirveästi, mutta ei ole tavallaan semmoista tuloa, mistä voisi rakentaa sitä pesämunaa, ja millä, niin, koska kiertueetkin maksaa, ei sinne voi pompyörällä lähteä. Se, se on vähän tympä juttu, ja siksi mä oonkin sanonut ihmisille, että jos te tykkäätte bändistä, ostakaa niitä levyjä, mutta käykää keikoilla. Vaikkei sitä paljon orkesterille mene, niin mennään vähän jotain. Tämä on se isosta, ei kun pienestä, pienestä summasta tulee iso, niin, jos vaan tarpeeksi moni sen tekee. Kyllä, kyllä. Näinhän se on, että tätä muutenkin varmaan nykyään aika vaikea erottua ylipäätään joukosta. Tai kun mä aina mietin itse sitä, että miten niin kun ihmiset edelleen vaan keksii niin kun uusia kappaleita, koska niin kun mä itse, mä oon myös se tekijä, että kun kaikki vaan on jo tehty, niin miten, kukaan, miten voi mitään tehdä ilman, että kukaan tulee sanomaan, että hei, se on nyt matkinut tämän tältä bändiltä. Ei tää oo syy, kun se on kyllä, se on jännä juttu, koska ei niitä sointuja on rajallinen määrä ja tuntuu, että kaikki melodiat on jo tehty, että ei niitä, miten niitä nuotteja voi vaihtaa paikkaan, mutta että mä luulen, että varmaan jotkut semmoset niinku ikiviiriät biisit, mitkä jää elämään, niin niissä on niinku haikuja monesta jostakin jutusta täytyy olla. Mä en tarkoita, että niitä olisi niinku matkittu, mutta että joku siinä täytyy sen kun tietäisi. Joo, no sitten nyt kun ollaan täällä päkkärillä sopivasti, niin ihmettelin tuossa just sitä, että mitä kaikkea aina niin kun, tavallaan esiintyy, että kaikki vaatii tänne päkkärille tarjottavaksi, niin mikä on sen raiderilistan semmoinen vakio tai suosikioksi jotain semmoista, mikä pitää aina olla tai... No eipä se nyt ole sillä lailla. Ne nyt on ne vakiot, mitkä on ollut aina, että alkoholia sitä aina ja vettä täytyy olla ja linsaa ja mehua ja ruokaa totta kai. Varsinkin jos on tien päällä, niin siinä kun päivä ajelet ja roudailet ja laitat lavaitut pystyyn, niin kyllä sinne nälkä tulee, mutta no, eipä se nyt, ei tarvi olla mitään tryffeleitä. Vaikka pihaa vielä, etanoita kultalautasella ja niin. Peruseväst, everybody soppa, niin se. Sitten tarkaa olla jo siinä kohtaa, että olisiko sillä jotain terveisiä Kaauksen lukijoille. Niin, no en mä oikein tiedä. Ehkä ne tuli tuossa sanottua tästä, että tukekaa pienempiäkin orkestereja ja niin päin pois, että ehkä semmosia. Ja käykää hommaa se meidän levy ja kuunnelkaa, jos tykkäätte, niin tulkaa keikoon. Yritämme olla häpäisyyttä. No niin, sitten pari tämmöistä, me en tiedä mistä tämä ajatus nyt tuli kysyä näitä. Silleen tämä oli vähän kun me ei tosiaan eilen iltalla saa tietää tästä haastattelusta. Ja minulle tuli ihan hirveä paniikki, että en me tiedä mitä me kysyin ja tuli kyseleen kuin ehdotuksia. Sitten sanottiin, että kysy jotain mahdollisimman järjetöntä, niin me en nyt tiedä, että hirveän järjetöntä, mutta tällainen tuli mieleen, että ottaisitko lemmikiksesi kultakalaan ja minkä antaisit sille nimeksi ja minkä takia? No niin, voisin tuo ottaa, mutta tuskin se kauan eläisikö kissa on, niin se voisi olla ihan sillä. Voisin ottaa ja antaisin nimeksi Seppo. Seppo on vaan niin perisuomalainen. No niin, Seppo tulee tavallaan. Sitten toinen kysymys, mikä minulle tuli ihan mieleen lähinnä tästä perhe-elämän kautta, että kun minä itse ainakin miettinyt sitä, vaikka nainen onkin, mutta kuitenkin, oletko se saanut selville vielä sitä, että miksi naiset tarvitsevat aina erikseen yö- ja päivävoiteet ja sitten niitä vaan niin kuin aamalla erikseen, käsille on erikseen, jaloille on ja siis joka paikka on erillinen voi, niin mistä tämmöinen voi johtua? Niin sitä minä en tiedä ja ihan rehellisesti vaan sanoa, että en ikinä tullut nanosekuntia, joka on ajatellut tuollaista asiaa. Ja se on vaan menneet siinä, että se kuuluu jotenkin siihen naiseuteen, en tiedä. Muutenkin kun välillä seuraa, niin
se naisten elämä on vähän vaikeampaa kuin miestä. Meidän tarvitse olla vaan. Ainakin me niin osataan tehdä sen mahdollisimman vaikeaksi. Nimenomaan juurikin. Me jotenkin itse haluaisin silleen miehistyä vähän, että tota... Ei muuta kuin sukupuolen vaihdusleikkaa. Joo, mä ajattelin auttaa silleen, kun mä oon miettinyt, että kun on yleensä aina naiset, ketkä myy hirveästi jossakin kirppareilla vaatteitaan ja sitten kaveri oli silleen, että ei tää oo kuin naisten vaatteita. Mietin, no kun mie just ihailen sitä miehiset, kun ne ei osta turhia vaatteita, niin se niin elämä on paljon helpompaa kuin ei oo. Niin kuin 10 se jäte sä kiilistä vaatteita muuttokuormassa ja silleen, että minä ainakin haluaisin miehistyä sen verran, että ei ostelisi. Niin, mutta on siinä tavallaan ihan hyväkin puolessa, että jos oma vaimo istuisi sohvalla ja piirreskelisi sen raamista persettä, niin ehkä se jotenkin kyllä nainen saa olla. No, okay, jos ei ainakaan ihan niin pitkälle tätä omaa miehistymistä. Itse asiassa naiset kyllä pieneen raapii persettä, minä olisin nähnyt. Niin, no, joo, silleen ettei tavallaan korostaa sitä. Niin, ettei sitä numeroinut miehen. Se on kunnia-asia. Joo. No niin, no tässä tästä vähän jo kysymykset oli. Näihin sanoihin näihin tunne. Joo, kyllä. Kiitos. Riittää paljon tästä. Tämä oli ihan hauska.